Tervehdys! Kansakunta ei ole voinut välttyä huomaamasta, että nyt on lakko suma ja tämä toinen lakkopäivä tai kolmas, miten nyt vaan se haluukin laskea, näyttää olevan se julkisen liikenteen lakkopäivä. Ja ainakin täällä Helsingissä kansa on noudattanut sekä nykyisen että mahdollisesti tulevankin presidentin suositusta ja lähtenyt sankoin joukoin kävelemään. Myös demarileirissä on etsitty lisää hyviä puolia tästä lakkoilusta. Ja yksi hyvä puoli on tietysti se, että ainakaan tällä kertaa ei voi työntää omaa ehdokasta bussin alle. Panitteko muuten merkille, että ylipäällikkö nimitti tammikuun viimeisenä päivänä uudeksi puolustusvoimien komentajaksi kenraaliluutnantti Janne Jaakkolan? Päivämäärä ei ollut millään lailla sattumaa, sillä jos presidentinvaali olisi ratkennut suoraan ensimmäisellä kierroksella, olisi ylipäällikkö vaihtunut seuraavana päivänä eli torstaina, eli Niinistön piikkiin meni nyt kaikissa mittareissa ja tapauksissa tämä Jaakkolan nimitys, ja se oli tietysti tarkoituskin. Presidentinvaalien toisen kierroksen ennakkoäänestys on lähtenyt käyntiin vilkkaasti ja kahden päivän jälkeen äänestysprosentti on jo liki 17. Tätä voi tietysti osaltaan selittää se, että ne, jotka ovat kahdesta ehdokkaasta varmoja, ovat lähteneet heti äänestämään. Toisaalta myös tämä lakkotilanne saattaa osittain olla nopeuttanut ehkä äänestämistä sikäli, että tässä on päivä tai kaksi, jolloin ei ehkä ole niin helppoa päästä sinne äänestyspaikalle. Muistatte varmaan, että Korkki TV ennusti prosenttiyksikön tarkkuudella ensimmäisen kierroksen äänestysprosentin täsmälleen oikein. Ennustimme 75 ja tuli 74,9, ja siksi kerromme nytkin, että toisen kierroksen äänestysprosentti tulee olemaan 73,5%. Tämä siitä syystä, että on niitä, jotka eivät enää jäljellä olevista löydä itselleen sopivaa ehdokasta. Ja sitten on tietysti niitä, joille kumpikin käy. Nythän äänestyspaikoilla on tämmöinen 80 rajoitus. Ukraina sai kuin saikin Euroopan unionilta tukipakettinsa, ja tämä merkitsee sitä, että ainakaan vielä EU:n ei tarvitse lähteä vaihtamaan Ukrainaa päikseen Unkarin kanssa. Tukipaketin läpimeno saattaa nopeuttaa myös Ruotsin NATO-jäsenyyttä viimeinkin, sillä Ruotsin jäsenyys puolustusliitossa on enää kiinni Unkarin ratifioinnista. Unkari, joka lupasi, ettei se ole viimeinen, mutta oli kuitenkin. Enää oikeastaan sitten jännitetään sitä, että pääseekö nykyinen vai tuleva presidentti lähettämään sen onnittelusähkeen, jossa voisi lukea vaikka, että tervetuloa länteen, Tukholmaan.